Добрый день и добро пожаловать на стенд Понце на выставке «Финметка». Сегодня отличный солнечный день, и мы желаем всем хорошего настроения. Ponce-simulaattorikilpailulla kuljettajat tekevät tehtävän, jossa kaadetaan 10 runkoa ja jossa aika ei ole ratkaiseva tekijä, vaan huomin kulkema matka. Eli opetellaan ja mietitään, suunnitellaan, miten työtä tehdään järkevästi. Numelalla on nimittäin vierevän Marttojen pullantekokurssille lähtö, ei nimittäin onnistu millään tuo homma. Siinä on kalastukseen, sitten on vähän heijastimia, pelikortteja, tärkeimpänä stringit. Nekin muuten myös loistaa pimeissä kuulemma. Oletko ihan varma, että näin kalamiehelle stringit on tärkeimmät? No, kyllähän sillä varmaan joku kalakoukkuun käy. Näytti tuolla olevan miesten bokseritkin hyllyssä, joko teikäläiseltä löytyy sellaiset? No, mutta totta kai.